Ajelee. Sano sitten kun lähtee. Lähti jo. No. Eli tästä otan kaikki pois ensin koneella. Leikisti näin. Tästä viimeinen kylkiluu on tässä. Sinne asti otetaan tästä kaikki pois. Ensin otan koneella ja sitten saksin. Ja sitten mahan alta otin äsken justiinsa kaikki pois. Tähän voi ihan vähän jättää, ettei tää näyttää tätä lärpäke, mutta siis tähän asti suht kaikki pois ja täältä mahan alta kaikki pois. Sitten saksilla. Ensin voi tehdä pelkästään saksilla, mutta mä teen ensin koneella. Helpottaa saksimista. Ja tää on niinku tämmönen, tää on niinku ihan lyhyt tästä. Sieltä ylhäältä. On ihan lyhyt tosta. Ja sitten tästä lähtee ihan suora linja. Vähän tommonen koira pitäisi olla ihan niinku suorassa, että tulee suora. Tää on nyt jo saksittu tästä suoraksi suurin piirtein. Toinen puoli vielä ei. Ota pois. Nyt kun on suurin piirtein tässä suora linja ja tässä suora linja. Tän saa ottaa tästä ihan lyhyeksi, jotta näkyy tassut hyvin. Jos on siis hyvät tassut. Jos on lättänät, niin sitten kannattaa ehkä vähän jättää sinne. Sitten toinen täältä otetaan vähän pois, jotta saadaan vähän ryhtiä siihen. Ja tänne pitäisi kasvattaa mahdollisimman paljon karvoja, vielä niitä ei hirveästi oo. Mutta tää linja olisi ehkä suurin piirtein näin. Ja sitten täällä olisi niin näin nämä karvat, sitten kun ne kasvaa. Eli tästä leikataan veksi. Ja täältäkin, jotta näkyy nämä tassut, kun ne on niin ihanat ja hyvät, niin leikataan tänne tämmöiset kulmat. Eli tässähän meillä on nyt kulmaukset. Tässä ja tässä. Jos se olisi, mä olisin leikannut tämän polvikulman tälleen pois, niin sittenhän se olisi vaan niinku tämmönen suora. Niin, ja sitten jos tässä olisi vielä karvaa hirveästi, niin se olisi vaan suora koko jalka. Niin, tähän pitää jättää nämä karvat. Samoin tänne taakse mahdollisimman paljon karvaa. Eiks vaan? Noin. Nyt täältä takapäin taas katsotaan, että onko tässä suora linja, onko hapsuja. Ja täältä sisäpuolelta me voidaan ottaa aika niin, eteenpäin. Katso eteenpäin. Aika paljon pois. Mitä enemmän täällä on karvaa täällä sisäpuolella, sitä ahtaammin ne liikkeet ehkä voi näyttää. Niin voi ottaa täältä ihan reilusti pois. Ja nämä menee takkuukin aika paljon. Kunhan nyt on suora linja tosta, niin sit se on hyvä. Sitten pois. Se on vaan ylhäältä päin taas. Ensin. Tämähän saa olla aika lyhyt tästä. Tää selän alku. Mä oon nyt sitä jo siitä vähän saksinut, mutta karvilla saksilla ottaisin tän ihan tälleen, ettei sinne jää mitään tupsuja. Tai sellaista hyppyriä lähinnä. Se on ikävä. Koska eihän ne kasva sitten noin niskakarvat samaa tahtia. Niin. Seiso. Se on laiska. Hei. Seisoppa kunnolla. Sitten ehkä näitä kylkiäkin lähtisin täältä ylätasosta ottamaan ennemmin kuin pöydällä. Täältä lähdetään pyöristämään. Ei tarvi jäädä mitään römppömahaa tähän. Niin. Ja sitten mä ehkä aloitan täältä sitten. Mä oon täältä ottanut koneella jo aika lailla kaikki pois. Täältä, tässä menee korva, niin tältä alueelta otan aika lailla kaikki veks. Tästä lähdetään sitten tasoittamaan vaan tätä palloa. Ja tästä vaan kaikki tämmöiset höttyset pois.
Muutenhan sitä saa vähän siihen kasvattaa. Täältä ylhäältä ehkä näkee niinku paremmin kuin jos se olisi pöydällä. Tietysti sekä pöydällä että täältä ylhäältä päin. Ota pois. Nythän tässä on taas vähän tällaista ylimääräistä. Koitetaan kasvattaa sen koiran tukkaa tänne ja täältä otetaan pois. Täällä on taas vähän. Maha roikkuu. Iskuu. Hei, nyt ei voi istua. Siellä on taas jotain pihalla, jotakin hauvoja. Tästä kuulkaas ees taas vaan harjaillaan, että mihin tulee tuuksuja taas. Ja tästä saa tosiaan olla kaikki karvat veks. Ja tästä vaan sitten pyöristellään näitä. Sitten tästä voi ottaa vielä. Tähän osaan ei kosketa, mutta tästä voi ottaa vielä, saadaan sitä vähän ylöspäin sitä. Jos se mun hauva nyt pysyisi paikalla. Istu siihen. Se voi myös istua siinä, jos on helpompi. Niin, sitten etujaloista ei saksita muuta kuin, että tästä tulee suora linja. Täältä voi vielä ottaa sillä, että taas tassut näkyy. Ja tästä suora linja. Tässä on vielä aika paljon otettavaa, mutta täältä puolelta taas sitten ei oteta mitään, koska pitäisi kasvattaa tätä mahdollisimman paljon ja tätä mahdollisimman paljon. Tää näyttäisi mahdollisimman niin kompaktilta. Niin täältä ei leikata mitään, mutta kun tästä voi, jos tähän tulee vähän hapsuja, niin siitä vähän leikata. Eli tästä lähdetään tasoittelemaan tätä linjaa. Ja nämä voi ottaa sitten täältä, vähän huono asento nyt, täältä ottaa tälleen lyhyeksi. Hienot tassut, kato näkyville sieltä. Taas harjaillaan eri suuntiin. Siinä riittää taas saksittavaa. Pistä pois kuvaksi jo. Eli tähän jätetään vähän tätä karvaa. Tähän tulee niinku suora linja. Tänne jätetään vähän sen, mutta ei ehkä ihan noin paljon. Sitä voi vähän pyöristellä näitä takaspoileleita. Ja sitten täältä taas otetaan kaikki pois. Melkein niin iholle asti tää osa. Vaan nyt ei ihan iho näy. Vähän kauemmas, kun ne saisi saksittua. Hyvä Nini. Eli tässä kulmaus, kulmaus ja näin. Ja häntyli on hyvin saksittu. Ei Seppo Kaljua. Niinkö niin on? Tasainen, tästä tasainen, tästä pyöristetään, tästä otetaan kaikki pois. Tähän jätetään karvat ja tästä otetaan pois, että saadaan siitä sille tämmöistä ryhdikkyyttä. Tästä otetaan pala pois. Nämä jätetään kaikki. Tästä otetaan tasaiseksi. Tassut näkyviin. Täällä onkin hyttysiä aika paljon näköjään. Ja tähän nyt tulee tämmönen tyhmä kolo, mutta ei nyt enempää leikattu kuin mitä tähän asti on. Että tää nyt vaan lätätistyy tää niska tästä. Sitten katsotaan sitten vielä